Tämä on tarina matkastamme Padjelanttan kansallispuiston suurille järville. Se on tarina, miksi suomalainen lähti Ruotsiin katsomaan järviä. Ollaan nyt tultu Padjelanttaniin ja niin kuin näkyy Akkaan taustalla, ja viimeksi kun tultiin tänne, niin vaellettiin tuosta Sarekin kansallispuiston läpi, mutta tällä kertaa ei olla menossa sinne, vaan mennään tonne suurille järville ja takaisin. Oli vähän pientä säätöä taas kerran ton lautankaa. Tällä kertaa ne sentään kulki, mutta tästä meni semmonen saderintama yli. Mä olin varannut tonne meille Ritsemiin tupayön ja ajeltiin tänne näin sateessa, mutta sitten yhtäkkiä sadepilvet vaan hävisi ja tuli kaunis päivä. Niin siinä sitten 45 minuuttia viimeisen lautan lähtöä, niin tehtiin se päätös, että nyt mentiin. Että nyt on niin kaunis sää ja sateet on tulossa myöhemmin, niin paras mennä nyt. Ja täällä sitä ollaan. Pieni matka edetään tänään ja sitten leiri pystyy. Mustikka! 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 Laita suuhun vaan. Mahtava vuojatärsynä. Veden voiman tunsi vatsan pohjassa. Reittimme seuraisi tämän saamelaisille hyvin tärkeän joen yläjuoksulle. Lähes koko Padjelanttan ja osa Sarekin jäätikkövesistä valui tätä suurta virtaa pitkin Akkajärveen. Siellä on variksen marjoja. Se ei ole kovin hyvä marja. Oho, mitä? Söitkö sen? Tulimme illan viimeisellä lautalla ja yritimme päästä parin tunnin aikana mahdollisimman pitkälle ennen vauvan nukkumaan menoa. Ilta-auringon valo oli samanlainen kuin viime kerralla täällä ollessamme, mikä nostatti hienoja muistoja pintaan. Ei se pysty, tää teltta. Joo. Pitäisikö huolta isin kellosta? Aika hauskaa, että nyt ollaankin täällä. Herättiin jo täältä Akan juuresta, kun piti vasta olla tai herätä tänään Ritsemistä ja nyt olla menossa lautalla yli tänne. Et päästiinkin eilen aika yllättävän pitkä matka vielä illalla, kun pysyi lapsikin hyvin hereillä, kun oli nukkunut autossa niin hyvin päikkäreitä. Ja yö oli aika viileä, kun tästä tottui siihen helleaaltoon, joka kesti melkein kuukauden, että oli jatkuvasti vaan tukala ja kuuma, niin ei sitä enää muistanut, että miltä viileys tuntuu. Mut ei se toisaalta, meillä oli kesämakuupussit ja se makuupussi oli ehkä vähän viileä, mutta vaatetta on onneksi riittävästi, niin lopulta siellä oli oikein lämmin. Ja sitten vaellukselle paljon kivempi, että on viileä, kun se ei silloin helteessä olisi voinut lähteäkään. Vaikka helteessä on saanut niin annas hyvät säät, että aurinkoista on, mutta mieluummin vähän semmoinen viileä ja epävakainen. Mä nukuin kyllä
pääasiassa makuupussin ulkopuolella. Ei siellä hirveän kylmä ollut kuitenkaan. Mä oon vähän palelevampi. Tultiin tänne Anoljämmeen eilen ja sieltä käveltiin. Nyt on tähän näin. Tässä on tämmönen joki niin me tiedettiin, että tässä on hyvä leiripaikka. Niin siihen oli noin 8,5 kilsaa matkaa. Ja tänään sitten jatketaan tätä Padjelantaleedeniä niin pitkälle kuin tuntuu hyvältä. Koska meidän lopullinen tavoite olisi päästä tänne jonnekin Virihauren tämän suuren järven rannoille käymään. Hei, katotko sinäkin? Niin voisi tuolta tulla toista haaraa pitkin takaisin. Tuolla on mustikoita. Mennään mustikkaan. Täällä näin. Kato täällä. Sture Sjöfallet jäi taakse ja nyt ollaan 200 metriä Sarrekissa, kunnes Padjelantan kansallispuistoon. Niin hänkin pääsee nyt 3 eri Ruotsin kansallispuistoon samalla reissulla. Eiks niin? Ja tällä kertaa meillä on nyt enää vain 1 kattila, mistä kaikki syö, kun ihan turhaan olla lautanen, kun tästä pitää kuitenkin syödä vuoroissa. Toinen on aina vauvankaa. Ja tästä tuli nyt tää meidän peruslemppari, eli shakshuka, rettishakshuka. Ei tää +15 ja pilvinen sää, niin hirveästi näitä kuivata. Niin toivotaan, että he vähän paremmin kuivuisi nyt tauolla. Kaikki on jo märkiä. Katsotaan. Missä ollaan? Näetkö missä ollaan? Näin. Tuliko kakka? Kakka vai? Kukka. Kukka. Missä on kukka? Kukka. Iso? Iso kukka vai?
Pitää vähän pohtia, että mihin asti mennään, kun on sinne vielä matkaa sinne meidän alkuperäiseen paikkaan. Tänäänkin ollaan tultu 15 kilsaa ja ehkä vielä 5 kilsaa mennään, mutta siitäkin sinne olisi jo edelleen reilusti yli 20 kilsaa. Ja alun perin me oltiin silleen, että 7-8 päivää. Nyt katsottiin säätiedotuksia ennen kuin tultiin tänne, sitten oli silleen, että 6-7 päivää. Ja nyt katsoin näitä pilviä ja sitten tilattiin uusi sääni ja silleen, että ehkä 5-6 päivää. Niin se ihan se 100 kilsaa 5 päivää ei ole kyllä kovin mukava rykäsy, kun jokainen metri tonne päin ja lisämetri takaspäin. Pitää tänään leirissä vähän pohtia, että mikä on järkevää. Ja tää on yllättävän raskasta. Mä en tiedä, miksi tää oli kesäkuussa mun mielestä kevyempää, koska ei vauvakaan aika saman painoinen kuin silloin. Tää ottaa niinku hartioihin tää ainakin mua painaa, että vaikka rinkkaa kevennettiin tosi paljon, niin kyllä tää on selvästi raskaampaa kantaa tässä edessä, kuin että se kaikki paino menisi vaan tonne rinkkaan. Mutta kyllä tää kulkee, pääasiassa Markus täällä kantaa ja sit mä kannan silloin, kun Markus tarvii pientä lepotaukoa. Kyllä mä pystyn tähän, mutta kyllä se hartioihin ottaa. Ei se... Mikäli vai? Niin, mutta hän ei kyllä tykkää olla, kun ollaan paikoillaan. Pitää liikkua. Niin, liikutaan. Isänä on ollut hienoa seurata vierestä, kuinka Saara on ottanut äidin roolin. Äitiys on geeneissä. Niin vahva ja erityinen suhde äidin ja vauvan välille muodostuu. Läpi sukupolvien, vuosituhannesta toiseen. Laitetaan tämä. Tää työnnetään sinne pohjaan asti. Noin. Noin. Tähän näin. Hop. Oliko hieno? Joo. Hieno. Täältä tulee kalavalle pastaa. Täällä oli pastaa, mascarponeja, ja kuivattuja kapriksia, kuivattuja herneitä, kuivattua tilliä, kuivattua kevätsipulia ja sitten kalavalle odottamassa vielä. Kuvaatko sinäkin tää? Tuolla. Täällä on värejä. Se on sateenkaari. Onko hieno? Niin. Mennään teltta. Mennään teltta. Mennään teltta. Oh. Mennään teltta. Mennään teltta. Hei.
Sit mä saan. Tänään oli kyllä aika pitkä päivä. Huhhuh. Tultiin 19,5 kilsaa ja oli joku, en mä tiedä kuinka monta tuntia siinä meni, mutta aika monta. Ja huomenna pitää ottaa kyllä lyhyempi päivä etes. Vaikka ei ollut hirveästi mitään nousua tai laskua, niin kyllä aika intensiivistä tälleen niin kuin vauvan kanssa vaeltaminen on, että ei siinä aikaan mitään taukoja tule, paitsi kävelystä. Mutta eipä harvoin siitä tulee. Mutta on kyllä kaunista. Kaunista ja mukavaa hommaa. Mutta joo, vois ehkä vähän pitää lyhyempinä nämä päivät, kun on tässä aina tässä niin kuin leirissäkin aika paljon hommia, mitä pitää tehdä sitten, mitä normaalisti ei ole aikaisemmin ollut, niin siinä menee yllättävän kauan tuohon kaikkeen vaipanvaihtoshowhun ja sitten niiden vaippojen pesemiseen ja ruoanlaitot ja muut. Normaalisti niitä voisi tehdä samaan aikaan kahdestaan, mutta nyt se on aina silleen, toinen on vauvan kanssa leikkimässä, niin se on pikkasen hitaampaa. Niin ehkä sitä pitäisi ottaa vähän huomioon enemmän näissä meidän päivämatkoissa. Tai siis, no, tää nyt oli vasta ensimmäinen pitkä päivä, että mutta huomenna tehdään jo lyhyt ja sitten pitää tilailla säätä ja katsoa vähän, että miten toi näyttää. Et sit jos alkaa vaan satamaan paljon, niin sit pitää miettiä, että varmaan sitten lyhennetään. On täällä jotain hyttysiäkin näköjään. Sitten vaan nukkumaan ja karkkia nukkumaan. Tää on kyllä nyt vielä vähän erilaista kuin silloin kesäkuussa. Vauva vielä jonkun verran vaan tykkäsi istua vieressä ja olla paikoillaan, että nyt haluaa koko ajan olla menossa ja liikkeessä. Niin toinen on vähän niin kuin ihan koko ajan, hän haluaa koko ajan kävellä, pitää jonkun kädestä kiinni tai vetää oikeastaan perässä tutkimusretkilleen. Niin vaikka leiripuuhat, niin aamuhommat kestää joku 4 tuntia, kun sellaista se nyt on. Mutta ja sitten mä just mietin, että yleensä vaelluksella pääsee vähän semmoiseen meditatiiviseen tilaan, niin tää on silleen tosi erilaista vaeltaa lapsen kanssa, että ei ehkä pääse ihan vaan semmoiseen niinku, että askel kulkee ja pystyy uppoutumaan ajatuksiin, kun koko ajan on jonkun verran kuitenkin, tai on sitä hoidettavaa, viihdytettävää ja hauskuutettavaa siinä. Mutta tää on nyt vaan erilaista. Nämä on tämmöisiä vaan huomioita, mitä huomaa, että mikä tekee tästä erilaista, mutta ylipäänsä sehän on ihan huikeeta, että on päässyt tällaisiin paikkoihin. Nyt vielä vauvan kanssakin tehtiin semmoinen suunnitelman muutos, koska on luvattu tosi sateista loppuviikoksi tai niin viikoiksi päiviksi, mitä me oltiin ajateltu edelleen, että oltaisiin täällä vaeltamassa, mutta sateessa vaeltaminen ei ole kovin hauskaa sen lapsen kanssa, että vaikka itse pärjää, niin ei hän välttämättä siellä mitenkään viihdy ja sitten ainakaan myöskään missään teltassa, vaan oleilu siinä, missä voisi itse vähän niin kuin leiriytyä sateessa ja lukea kirjaa sitten
niin sellaistakaan ei oo, että se on aika vaikeeta olla vaan siellä pienessä teltassa. No tietty just tuossa kulkiessa kaikki vaivanvaihdot ja ruokailut ja muut on vähän vaikeampia lapsen kanssa, jos sataa. Niin tehtiin sellainen suunnitelman muutos, että nyt kävellään tänään ihan lyhyt matka. Mennään kattoo, kun tuolla on ne 2 semmoista tosi isoa järveä, niin vaan sitä ensimmäistä. Ja sitten ehkä leiriydyttäisiin siihen. Jätetään välissä se toinen iso järvi, mikä tuolla on. Että se jää sitten johonkin toiseen kertaan. Se on semmoinen saavuttamaton järvi, kun me oltiin silloin 2 syksyä sitten täällä Sarekissa ja Padjelantassa. Ja silloinkin oli tarkoitus mennä just sille, onko se Virihaure, se järvi, niin oli tarkoitus mennä sinne. No silloinkin osoittautui, että se on vähän liian kaukana ja meillä on vähän liian mahtipontinen suunnitelma ja sitten se jäi välistä. Ja nyt oli tarkoitus mennä sitten lyhempää reittiä sinne, mutta sitten nyt nämä meillä olisi kyllä kaikki ruuat ja varusteet siihen, että pystyttäisiin periaatteessa pääsee, jos sää suosisi, mutta se nyt jää sitten näiden sateiden takia taas välistä. Että se on semmoinen näköjään järvi, mihin ei ole niin helppo päästä. Joskus vielä sitten tulevaisuudessa. No niin. Päästiin mäki ylös, tai siis lyhyt osa mäestä. En tiedä, luotaks mä mun kelloa, kun mä katsoin tuolla alhaalla, että mä olisin noussut 105 metriä ja nyt se sanoo, että 108 metriä. Sillä on musta vähän jäljessä. Kun nyt se näyttää vähän korkeammalta kuin 3 metriä. Mutta meidän on vaikea arvioida. Kato, just noin. Ja laitetaan tällaiseksi suoraan. Niin. Joo. Sä oot saanut jo siitä yhden palan laitettua. Laitetaan näin. Sitten laitetaan näin. Sitten otetaan täältä takaa. Hop. Näin. Siinä. Tuolta vielä. Valmis. Päästiin nyt ainakin jonkun järven rannalle. Superhieno järvi. En tiedä miksi me oltiin päätetty, että se toinen järvi on niinku... Se on the järvi, mutta kyllä tää on aika komea. Silleen ihan uskomatonta, että me täällä nyt ollaan vauvan kanssa, kun meillä oli just vähän 2 ajatusta silloin ennen vauvan syntymää. Että vähän semmosia suureellisia haaveita, että jos kaikki vaan menisi hyvin, niin päästäisiin just kesäkuussa UKK:hon ja sitten elokuussa ehkä tänne Padjelanttaan. Täällä me nyt sitten ollaan. Et se on kuitenkin, se on ihan sinänsä niinku uskomaton ajatus, että se oikeasti onnistui. Ei ehkä onnistunut se, mitä me ajateltiin se reitti, mutta ei sillä nyt ole sinänsä niin väliä. Että on ihan hyvä, että osaa muuttaakin sitten reittiä matkan varrella. Ettei ole liian fiksoitunut siihen. Tietysti jos me oltaisiin 2, niin ei nyt sateet mitään haittaisi. Mutta nyt täytyy tietenkin ajatella, miten vauvan kanssa on parasta.
Päiväkahveen keittelyä. Ai. Siinä on sulle. Kiitos. Kauramaidolla. Löysin aivan valtavan tämmösen sulan tosta. Tää on niinku 25 senttiä pitkä ja mietin, että ei tää varmaan voi kuulua muulle kuin merikotkalle tai jollekin, kun ei muilla linnuilla näin isoja sulkia, mitä täällä varmaan olisi. Tai maakotkalle. On kyllä komea sulka. Vai mitä? Oi. Kukso. Niin. Ei oo auto. Se on Jetboil, eli Jetpower. Se on kaasu. On rasia. Mitäs siellä on? Siellä on joki. Tai puro. Purossa menee vettä. Kato tuolla. Kukkia. Lapsen kyltymätön uteliaisuus ympäröivää maailmaa kohtaan on hyvin virkistävää. Mikä se on? Kukka. Sitä alkaa itsekin tutkia ympäristöään tarkemmin. Kato kuinka paljon. Kukkia. Kukka. Sitä oppii katsomaan taas lähelle, kun normaalisti katse viistää horisonttia. Mitä siellä on? Iltapäivä oli valon ja varjojen näytelmää saderintamien vyöryessä ylitsemme. Norjan vuoret hehkuivat aurinkoisina sateen ropistessa telttakankaaseen. Heti pilviverhon rakoillessa valonsäteet kuitenkin palasivat innokkaina meitä lämmittämään. Tää on ollut kyllä tosi nätti päivä. Ihan varmaan sen takia, että oli vähän lyhyempi päivä ja pääsi nopeammin sitten leiriytymään ja oli vähän freshempi olo. Pakko myöntää, että se eilinen oli aika fyysisesti kuormittava itselle. Kyllä tässä niinku yhteispaino varmaan semmoinen 30 kiloa ton vauvan kanssa on ja sitten 15 kilometriä mä kannoin ja sit Saara kantoi 5 kilometriä, niin kyllä se sitten on yllättävän monta askelta ja yllättävän pitkä matka. Vaikka ei siinä hirveästi mitään nousuja ja laskuja ollut, mutta kuitenkin. Mutta tänään on ollut kyllä siistiä, kun on päässyt tänne järvelle. Tää on kyllä todella hieno. Näkee noin Norjan lumihuippuiset vuoret tuolla ja kaunis auringonlasku. Sitten vielä meni aikataulullisesti ihan nappiin, että saatiin just leiri pystyyn ja hetki tässä oltuu ja sitten alkoi toi sade ja sitä jatkoikin aika monta tuntia tässä putkeen. Tosiaan huomenna varmaan lähdetään takaisinpäin, kun huominen on vielä ihan ok säätä, mutta sitten sen jälkeen on tulossa vähän enemmänkin sadetta, niin ei viitti alkaa painaa, koska ei tää
Ei tää tosiaan ihan niin miellyttävää sateessa ole vauvan kanssa. No ei varmaan muutenkaan, mutta etenkään vauvan kanssa. Kyllä se muuten menisi helposti. Mut jää toi virihaure nyt ensi kertaa tai sitä seuraavaa, että se on hyvä, että näitä jää tämmöisiä paikkoja, mihin haluaa päästä uudestaan. Ja kyllä tää niinku nää Ruotsin suurtunturit on vaan semmosia, mihin haluaa tulla uudestaan ja uudestaan. Että Stora Sjöfallet, Sarek ja Padjelanta ja tästä pystyisi tonne ihan Norjaakin asti jatkaa, että kyllä täällä aika paljon hienoja paikkoja, mihin jatkossa varmasti tullaan vielä. Tai vitsi, kun on kaunis auringonlasku nyt sadepilvien takana. Mutta huomenna onkin sitten vähän tiukempi päivä. Se on vähän niin kuin eilinen, mutta varmaan ainakin 500 metriä enemmän tulee nousua. Eiköhän se nyt mene, kun on puolikkaan päivän levännyt. Lähtikö hattu päästä? Syötätkö äidillekin? Nam nam nam. Kiitos. Kyllä niin kaunis ja kirkas kuulas aamu ja aurinko paistaa, tässä on lämmin ja kyllä täällä tekisi mieli olla koko viikko, kun tällaista olisi vaan ihana. Täällä olisi vaan elellä tällaisissa maisemissa ja valitettavasti kahvia on nyt kulutettu sillä vauhdilla, että me ollaan lähdössä pois, että sitä ei enää olisi, niin en tiedä pystyttäisikö enää venyttämään, vaikka sää yhtäkkiä paraniskin. Se on semmoinen kriittinen asia. Kuulemma näiltä tuvilta voi ostaa jotain. En tiedä, me ei ole käyty yhdessäkään tuvassa sisällä, mutta kuulemma siellä pystyisi ostamaan jotain kuivaruokaa. Kyllä mä luulen, että tässä maailmankolkassa niin kahvi olisi varmaan ensimmäisiä elintarvikkeita, mitä tarjottaisiin. Niin. Kääntyminen takaisin oli haikeaa. Olimme päässeet niin lähelle. Jälleen kerran. Toisaalta se lisäsi tämän paikan mystiikkaa ja antoi hyvän syyn palata. Siellä täytyy olla jotain poikkeuksellisen hienoa, kun se jo toistamiseen lipesi otteestamme. Tosin näihin maisemiin oli hyvin helppoa keksiä erilaisia syitä tulla takaisin. Äidin maistaa. Njam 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 njam.
Mikä se on? Auto. Ai auto. Pitääkö kävellä? Nyt on aika nätti keli, tai todella kaunis sää. Tää on vähän petollista, koska ylihuomenna tulee kunnon ukkoskuurot ja saderintamat, niin me yritetään nyt huomiseen mennessä täältä päästä tonne venekyytipaikkaan, koska me ei tiedetä miten se vene sitten... No nytkö hermostetaan? Hoi! Hoi! Et miten se vene menee tommosessa ukkoskuurossa, niin tänään sitten vähän pidempi päivä ja huomenna sellainen lyhyempi, mutta aika ripeä saa olla, kun sieltä se menee se vikalautta jo ennen 3. Niin onko hyvä? Löytyy oikein kunnolla, tai no kunnolla, mutta isoin saalis tälle vuodelle hillaa tänä vuonna. Ei kauheasti ollut hillaa, niin nyt täällä Padjelanttanissa kerättiin tämän kesän saalis. Olisi siellä ollut enemmänkin, mutta ei tähän voinut hirveän pitkäksi aikaa ehtinyt nyt jäädä keräämään, mutta jäiköhän tää riitä tähän jälkkäriksi. No. No. Onko hyvää? Näin puolet maahan. Mun naa ihan hillassa. Tultiin tuosta Kutjauren tuvan ohi äsken ja tavattiin se tupahenkilö, mikä se nyt on, tupavahti. Oli tosi sympaattinen kaveri ja paljon ollaan saatu kyllä tsemppiä vastaan tulijoilta tosta, kun mennään vaan vauvankaan näissä maastoista. Ei ole kyllä muita vauvoja tullut vastaan, mutta on mennyt kyllä tosi nätisti. Tuosta noustaan kohta tommoselle ylängölle ja Saara nyt otti kantovastuun alkuun ja sitten kohta vaihdetaan taas, niin sitten siellä ylängöllä jonkun järven rantaa varmaan sitten leiriydytään ja huomenna sitten sieltä Vaisaluoktaan. Synkät pilvet lähestyy. Ui, lähtee vauhtia. Kuka siellä on? Kuka siellä on?
että piti jo leiriytyä, mutta kivikkoistahan tää on. Ei ihan niin vaan löydy leiripaikkaa. Löysimme viimein telttapaikan Ylängölle pystytetyn hätämajan vierestä. Onneksi päätimme jäädä siihen, koska seuraavana päivänä tulisimme huomaamaan, ettei edessäpäin olisi tullut vastaan mitään leiripaikaksi sopivaa. Jouduttiin tulee vähän pidemmälle kuin piti alun perin tulla. Siinä kohtaa, missä me ajateltiin, että yöpytään, niin ei siellä ollut mitään telttapaikkaa. Tää Ylänkö muutenkin niin aika tommoista kivikkoista. Mutta ensimmäinen telttapaikka, mihin saatiin teltta hyvin, niin siihen teltta pystyy. Tää on aika tämmönen väsynyt meininki täällä. Syötiin ja vauva nukkuu ja Saarakin on menossa. Ei kello on joku vähän yli 8. Itekin varmaan tein tässä iltatoimet ja nukkumaan. Voi. Just saatiin teltta pystyyn ennen kuin tuli sade. Tai niinku kunnon sade. Et kyllä se pikkosen semmoista niinku ripottelua oli aikaisemmin. Ja. Siksi piti tehdä vähän pidempi päivä tänään, kun huomenna se lautta lähtee tossa jo ennen 3, niin tästä kevää 12 kilsaa sinne, niin siinä haluttiin vähän näitä kilometrejä nyt syödä sitten. Voi vähän pidemmälle nukkuu. Reilu 20 tuli tällekin päivällä, että kyllä uni maittaa, mä luulen. Viimeinen päivä oli sateinen ja kolea. Oli ollut oikea ratkaisu kääntyä takaisin ja lyhentää vaellusta. Kotiin päästyämme saimme lukea, että koko Pohjoismaiden yli oli vyörymässä myrskyrintama, mistä seuraavien päivien huonot sääennusteet olivat johtuneet. Padjelanttaan oli luvattu useampi päivä rankkaa vesisadetta, ukkosta ja lämpötilat tippuisivat melkein 10 astetta. Räntäsateetkin olisivat mahdollisia. Oli ollut oikea ratkaisu kääntyä takaisin. Vaikka retki loppui sateeseen ja jäi lyhyemmäksi kuin olimme suunnitelleet, muisto siitä oli lämmin. Olimme päässeet tänne. Ruotsin upeille suurtuntureille. Yhdessä vauvamme kanssa.